Nyt mittasimme positiivista mielenterveyttä ja siinä on just tämmöisiä kysymyksiä kuin, että koen läheisyyttä muihin ihmisiin, koen pystyväni muutoksiin, olen rentoutunut ja just tämä stressin väheneminen, niin se oli yksi niistä, joka parani metsäryhmässä. Tällä meidän retkellä niin kuunneltiin puroa ja katseltiin lumihiutaleita, mutta se voi olla myös kasveja, eläimiä, lintuja, hyönteisiä, kiviä, luonnon prosesseja, syntymää ja kuolemaa. Ihminen nauttii ja hyötyy siitä, että metsässä on metsän tuntu. Metsästä ei näe läpi niin sanotusti. Siellä pystyy kokemaan suojaa ja kätköisyyttä. On paikkoja nuolla haavoja. Tiedetään, että kipulääkkeiden tarve vähenee, kun asutaan lähellä metsäalueita.